Tiesit sä, että Suomessa rekisteröidään joka viikko satoja uusia yrityksiä ja kaikki niiden tiedot ovat täysin vapaasti saatavilla ilmaiseksi rajapinnan kautta. Tässä videossa rakennetaan alusta loppuun Make.com-automaatio, joka hakee automaattisesti uudet suomalaiset yritykset PRH:n avoimesta datasta, tallentaa ne omaan tietokantaan, etsii toimitusjohtajan sähköpostiosoitteen automaattisesti ja tallentaa kontaktitiedot valmiiksi myyntilistalle. Koko juttu pyörii täysin automaattisesti taustalla ilman, että sun tarvii tehdä mitään. Käydään läpi jokainen moduuli kohta kohdalta ja videon lopussa mä näytän, miten tämä voi viedä vielä pidemmälle ammattimaiseen tasoon, jos haluaa maksimoida tulokset. PRH eli Patentti- ja rekisterihallitus julkaisee yritystietojärjestelmän YTJ:n datan täysin avoimena rajapintana. Se tarkoittaa, että sinä voit ohjelmoida sen hakemaan tietoja automaattisesti. Mitä tietoja sieltä saa? Sieltä saa esimerkiksi Y-tunnuksen, yrityksen nimen, rekisteröintipäivän, yritysmuodon, Oy, TMI, KY, AY, jne, kotipaikan, verkkosivuosoitteen, jos sellainen on ilmoitettu, ja tärkeintä, se on ilmainen. Ei API-avaimia, ei tilauksia. Tämä tarkoittaa sitä, että joka viikko sinulla on lista tuoreista yrityksistä, jotka ovat juuri aloittaneet toimintansa ja jotka saattavat tarvita juuri sinun palveluasi. Tässä sitten ensimmäisenä moduulina meillä on tuo HTTP-pyyntö ja tässä me haetaan siis data suoraan tuolta PRH-rajapinnasta. Ja mitä query-parametreja mä oon tässä käyttänyt on toi registration date start ja registration date end. Ja noissa siis käytän noita Make.comin sisäänrakennettuja funktioita. Tossa ne näkyy ruudulla. Käytännössä toi tarkoittaa siis, että haetaan yritykset, jotka on rekisteröity viimeisen 7 päivän aikana. Sitten siinä on company form, yritysmuoto, lisää 4 arvoa, Oy, KY, AY ja TMI. Toi rajaa hakua yleisimpiin yritysmuotoihin. Max results, eli maksimissaan 100 noita tulosta per haku. Se voi, jos laittaa tuon tuon, niin rajapinta tukee kyllä niin kuin sivutusta page-parametrilla. Ja sitten laitetaan myös toi parse response true, eli Make parsii JSON vastauksena automaattisesti. PRH-rajapinta palauttaa datan tietyssä rakenteessa, eli meidän pitää vähän siivota sitä, että saadaan se käyttökelpoiseksi. Tähän mä oon käyttänyt tuota Maken omaa JavaScript-moduulia. Toi koodi ottaa sisään companies-taulukon edellisestä moduulista. Const companies on yhtä suuri kuin input companies, ja se näkyy myös tuolla alhaalla sitten, että se on laitettu tuonne input-variableihin nameiksi ja valueksi. Mitä tässä koodissa sitten tapahtuu? Eli jokainen yritys muunnetaan yksinkertaiseksi objektiksi, jossa on juuri ne kentät, mitä me tarvitaan. Y-tunnus, nimi, rekisteröintipäivä, yritysmuoto, kaupunki, verkkosivuosoite. Me ollaan laitettu tuonne koodiin myös filtteri sille, että jos kaikille yrityksille ei ole verkkosivu ilmoitettuna, niin me tarkastetaan se ennen käyttöä. Tulossa on sitten toi result records, taulukko täynnä siistejä yritysobjekteja. Seuraava moduuli on Iterator-moduuli. Iterator on Make.comin sisäänrakennettu moduuli. Se ottaa taulukon ja käy sen läpi yksi alkio kerrallaan, ikään kuin for loop. 4. moduuli tallentaa yrityksen tietoihin. Tässä mä käytän Make.comin omaa datastorea. Se on yksinkertainen avainarvotietokanta. Avaimena mä käytän Y-tunnusta. Ja datakenttinä mulla on nimi, rekisteröintipäivämäärä, yhtiömuoto, kaupunki, verkko, haettu, status. Tärkeä asetus. Override false. Jos yritys on jo tietokannassa, me ei ylikirjoiteta sitä. Näin sama yritys ei tallennu kahdesti. Lisäksi virheen käsittely. Jos tallennuksessa tapahtuu virhe, esim. Duplikaatti, moduuli käyttää ignore-toimintoa. Skenaario jatkaa siis normaalisti toimintaa eikä kaadu. Seuraavana tulee ehkä mielenkiintoisin osa tätä integraatiota.
Animal Finder on palvelu, joka etsii yritysten päättäjien sähköpostiosoitteita. Meillä on siellä 3 kenttää. Domain, yrityksen verkkosivuosoite, company name, yrityksen nimi, decision maker category, CEO. Animal Finder käy läpi tietokantansa ja palauttaa, jos se siis löytää, niin toimitusjohtajan sähköpostiosoitteen, koko nimen, tittelin ja LinkedIn-profiilin. Huomiona se, että tämä toimii parhaiten yrityksillä, joilla on verkkosivuosoite. Jos verkkokenttä on tyhjä, osumia tulee merkittävästi vähemmän. Ennen tallennusta meillä on filtteri. E-mail löytyi. Ehtona siinä on se, että Animal Finderista tullut e-mail-kenttä ei ole tyhjä. Jos Animal Finder ei löytänyt sähköpostia, kontaktia ei tallenneta. Näin datastoreen päättyy vain oikeita, käyttökelpoisia kontakteja. Tallennuksessa avain on Y-tunnus plus rooli, eli Y-tunnus-CEO. Ja kontaktidatana on e-mail, nimi, titteli, LinkedIn URL, yrityksen nimi, Y-tunnus, hakupäivä. Skenaario on asetettu ajamaan automaattisesti 15 minuutin välein. Käytännössä se hakee uudet yritykset kerran päivässä tai viikossa. Voit säätää aikaväliä tarpeesi mukaan. Tuloksena on 2 datastorea. 1 yrityksille, 1 kontakteille. Tämä data on valmis vientiä varten esimerkiksi Google Sheetsiin tai suoraan CRM-järjestelmääsi. Eli tässä nyt sitten näkyy, että tonne muodostui datastoreen tämmönen PRH-liidit datastore, missä siis siinä alkuvaiheen datastore-moduulissa ensiksi tallennetaan noin liidit. Ja sitten on tää PRH-kontaktit datastore, jonne sitten kerääntyy nämä kaikki e-mailit ja tärkeät tiedot, mitä voi sitten käyttää myöhemmin. Tämä toimiva pohja on ihan hyvä alku, mutta jos haluaisi viedä tämän vähän ammattimaisemmalle tasolle, niin mä muuttaisin tästä kyllä ainakin 3 asiaa. Ensimmäisenä mä muuttaisin ton domain-rikastuksen. Monilla PRH-yrityksillä puuttuu verkkosivutieto. Lisäämällä tähän väliin esimerkiksi Hunterion tai Clearbitin domainhaun löydetään paljon enemmän domaineja, mikä suoraan tarkoittaa enemmän sähköposteja. Toisena asiana mä liittäisin tähän paremman kontaktitietokannon. Animal Finder on ihan kohtuullinen, mutta esimerkiksi Gognism on Eurooppa-fokuksella rakennettu ja löytää merkittävästi enemmän suomalaisia päättäjiä. Se on kyllä kalliimpi, mutta datalaatu on kyllä ihan eri taso. Ja 3. asiana mä muuttaisin sähköpostivalidoinnin. Ennen tallennusta jokainen sähköposti pitäisi validoida esimerkiksi Neverbouncella. Näin myyntilistalle päätyy vain toimivia osoitteita ja se suojaa lähettävän domainin mainetta. Näistä pystyisi kyllä rakentamaan ihan oman videon, mutta ehkä mä teen semmoisen tulevaisuudessa. Elikkä siinä se nyt sitten kokonaisuudessaan oli. Täysin automaattinen liidigenerointi Make.comilla PRH:n avoimella datalla ja ilmaiseksi.